me ystäväni Heikki Hiltusen kanssa pyydettäisiin sinua tekemään yksi päivä ansiokkaassa elämässäsi sitä aitoa ammattia, mihinkä sinä olet kouluttautunut. Ruumiillista työtä. Insinöörityötä. Elää. Helvetissä semmosia työtä. Minä olen työtä kyllä onnistunut tähän välttelemään ihan totaalisesti. Mutta kun nyt olisi tämmöisen auton insinöörin tarkastus, näinköhän tuo onnistuu? No kyllä kai se tällä koulutuksella onnistuu, niin kyllä kai se ei sitten onnistu millään. Että sitä varten tässä on näitä insinöörioppia lueskeltu, että tässä niin pystytään tommonen romukin vielä katsastamaan. Siis anteeksi, mikä? Anteeksi, minun on pakko kyllä nyt tähän puuttua sanomalla, että tässä on ainoa auto, missä ei ole peltitöitä. Tää on pahvia. No niin. Tässä ei ole peltitöitä milloinkaan. Ja haluatko sinä katsoa, että onko se tuo konehuone asiallisessa kunnossa? Missä täällä on moottori? Moottorihan on osapuilleen tässä ja sen tarvitsemat apulaitteet, kuten bensiinitankki ja akku. Joo. Ne on tässä laitettu hyvin taloudellisesti samaan tilaan kaikki. Eli turvallisuuden vuoksi akku ja bensiinitankki ei ole samalla puolen moottoria. No niin, ihan oikein. Mutta eikö yleiskuva noin insinöörisilmään näytä hyvältä? No ei voi sanoa kyllä näin insinöörinä, että... Eikö on nöyrä? On kyllä tämä ihan Suomen tieliikenteellä on mukana jota... Joo, se on mainio juttu ja sillä väestettiin pohjoisen porot ja kaikki muut liikenneesteet. Joo. Ohjekirjan mukaan sanotaan, että suuria nopeuksia on vältettävä rajallisten jarrujen vuoksi. Mutta kyllähän tässä nämä ohjaustekniikat tuntuu olevan ihan kontiksessa. Joo, niin se kasvusmieskin sanoi, että löytyy yksi toimiva laite. Onko tässä kaikki 4 rengasta edes? On. Ja niissä on kunnon kumit, että ei. Itse asiassa jos kohta tuosta vilkaiset, niin tässä on ihan uudet munkit alla. Paremmat kuin mitä auton kunto on. No on ne, siihen kun ne on viime kesänä hankittu, niin ne on tilattu Saksasta ihan mittatilausräätäliltä, että ne on varmasti käytössä. Huomaat päästöstä varmaan sen verran, että olisiko öljyä pikkusen reippaan puolesti bensaseassa? Joo, niin että tuo näkyy tulevan suoraan ihan. Joo. Niin tulee. Ihan aios. Meitä on helppo seurata. Toivotan katsastusmiehenä ja niin kuin entiset autokauppiat, että onnea matkaa. Sitä tarvitaan. Sitä tarvitaan tuolla. Joo.